Kolmas pyörä loppuu tänään ja multa uhkaa loppuu duuni. Ja pitäähän munkin kummin sitä fyrkkaa jostain vielä saada, niin eipä tässä auta mikään muu kuin lähteä duunin hakuun. Päivää tytöt. Pääsisikö mä tänne duuniin? Mä nimittäin osaan ihan mitään vaan. Oon leiponut, monta kaveria leiponut. Mitäs me tässä oikein veivataan? No tarkoitus oli saada aikaiseksi, kun oli nyt tämmönen pullapitku tämän näköistä. Suurin Sinänsä piirtein on mulle vähän tänne. esteettisesti vaikea, kun Juha Fyör tykkäis kyllä tästä tällaisen rullaamisesta. Tehän nyt Kuinka näitä ohueksi tää pitkoja pitää vaan. tulla, kun mulla on nää sormetkin kuin nippukikkeleitä, ne on aivan vähän vaikea mulla kato. Vasta mä tänne. Eikö sä mokasit? Niin minäkin menen sekaisin tän kanssa. Mun kanssa naiset menee aina sekaisin. No onko se nyt mikä ihme? No miksi sä löit siihen? Nyt se nimi on Tyrmäjä Pitko. Jaha, no se on sitten varmaan huomenna suurin myyntimenestys. Oh. No tosi hyvää. No miten se pitko onnistuu? Älkää hyvä. Mut sähän syöt täällä. Ei mä mitään syönyt. Nyt voisi tuoda maistaja. Ai maistaja. Mut semmoista me ei tarvita täällä, me tarvitaan vaan leipuria. Mennään kattoo, jos ne ottais mut fillari lähetiksi. Sen mä osaan. Uimisen ja fillarointi on aina ollut mun ykköslaje. Tonihan me terve. Duunia hakee. Ettei mitään painorajoitusta tässä fillari lähetti hommassa. No ei periaatteessa. Massimin puolinen. Tunneeko stadia? No, 3 sepän patsan ja Kampin ja Pikku Pietarin ja Kings Kakaduun ja Okei, ja tervetuloa hommiin. Pintteet niskaa ja fillari pingviiniksi. Tässä on sulle ensimmäinen keikka, että siinä on ihan kaikki tiedot. Noudat tuolta ja viet tuonne. Onko tämä selvä? Tämä on selvä. Hyvä. Suomalainen ei työtä pelkkää. Ratikka kiskoja pitää varoa. Chip chap chui. Latua. Tuli hakea sitä pakettia. Toi kun pakettikin lähettää, mä tulin hakea sitä. Tuoda. Eihän vittu rupee mun kanssa perkeen vaikeammalle, että asioista on vittu vaikea duunia muutenkin. Mä oon tilannut sulta Reprosta kuvat. Ei meillä ole mitään haettua, vaan pitää tuoda. On vähän aikataulustilanteen paljon. Viikinki Halmeen, oletko kuulolla? Kuulla ollaan, ihan hyvin kuuluu. Kai tää hätänä. Tässä olisi pieni hätätilanne, mulla on asiakas linjalla kysyy, miksi tää lähetys ei ole perillä, kautta sitä ei ole haettu ollenkaan. Kyllä mä kävin sen paketin hakemaan, mutta se Karju sanoi, että jos mitään pakettia hakea, että se piti viedä jotain, niin mä tulin tähän kaivorille ihan se snadille, että paussille, kun on niin pitkä matka. Mä lähden tässä lepää. Nyt on semmoinen tilanne, että meillä ei ole täällä mitään pieniä pauseja, että nyt tää keikka on niin sanotusti kussu kautta mennyt pieleen, eli nyt homma on se, että jos tulisit tänne ja luovuttaisit kamat ja saman tien. Mulle mitään kenkiä anneta. Toni kuuleeko Toni vastaa, Toni kuittaa, kuuleeko Toni? Jatkoa seuraavaksi ryhtyä poliisiksi.